elämästä on kummia juttuja. Joku sure kun naamaan tulee uusia ruttuja. Ja niiden täytyy maksaa jotain outoja veroja. Ja monien isille ja äideille tulee avioeroja. Ja joka aamu pitää mennä töihin kello 8, vaikka varmasti tuntisi olonsa paljon paremmaksi, jos makaisi metsässä keskellä sanan jalkojen ja tuntisi lempeän lämmön auringon säteiden ja kuulisi tuulen huminaa ja maistaisi metsän mansiikkaa. Aikuisilla aina on tärkeä asia. Ja lasta ne käskee vaan Hiljaa olemaan. Ja aikuisen tärkeät tavarat on niin hirmu hienoja, ettei ne anna lasten niihin ollenkaan koskea. Ja joka aamu pitää mennä töihin kello 8, vaikka varmasti tuntisi olonsa paljon paremmaksi, jos makaisi metsässä keskellä sanan jalkojen ja tuntisi lempeän lämmön auringon säteiden ja kuulisi tuulen huminaa ja maistaisi metsän mansiikkaa. aikuisilla niillä vasta on kummia juttuja. Joskus tuntuu siltä, että olisi hieno asia, Ettei aikuiseksi tarvitsisi tulla ollenkaan. Saisi pienenä pysyä ja lapsi olla vaan. Lapsi olla vaan.